No niin, palaan videon pariin ja tällä kertaa en mä jo, vaikka pelaankin tässä samalla, mutta tämän kertani jaksamme nimi on Jonnet pärisee Skypestä. Idealla ei siitä, koska olen keksinyt jotain eskarilaisten asioita ja mun kaveri, mun kaveri vähän repeä sille ja itsekin täällä vielä tänne. Aloittakaamme. Vanaa Pieriu! Ja tää on ihan tovi naurua, tai ei mitään feikki naurua. Ja karvaset katsojat, eli jos katsotte, olette minun kavereita, niin muistatte Joni Rinteen, kyllä tosiaan. Sä olet minun ESLK! Aivan Iiron ääni mukaan. Pahoittelen. Iiro, säkin päin. Sano jotain. Noni! ESLK! Näet se! Tuolla! Hyvät katsojat! ESLK! Tuolla! ESLK! Ootapas! Noni! Katsokaa! Hyvät katsojat! Niin, kato mitä mä teen. Riisutaan vaatteet. Iiro, tuu tänne. Iiro, tuu tänne. Iiro, tuu tohon mun eteen. Tuu mun eteen! Iiro! Nähti tosta kaksi kertaa. Mä katon sitä koko ajan. Jappa, tuu kattoo, kato mitä me tehdään. Tuu kattoo ihan oikein, katso. Täällä on minäkään pornoa. Amor, mater, father, son, lemon. Kello 11. No niin, Iiro, tähän eteen! Katsoja, että haluat minäkään pornoa. Iiro, anna mulle fly, mä haluun lentää. En mä saa, enkä pysty. Katsokaa. Nyt tulee seinä! 3 tuntia 9 minuuttia puheluu! Seinä! Naama! Nyt tulee vielä naama! Ei! Mennään sekunnilla! Tää mei YouTubeen. Kyllä, mutta varmaan menee! No voi vittu! Jonne pärisee! Kyypessä! Ei, vaan ihan niinku... Real life! Jep. Oi! Kato kun hän on olemassa! Täällä on lammas! Kato, tuo lammaskin tulee mukaan! Iiro, sano jotain! Kato! Iiro! Joo, mutta tämän kertainen Jonnet pärisee videosta. Ei ollut tässä. Muistakaa tykätä, kommentoikaa. Ja ei hyvää, mitä kaikki. Mutta voinkin tästä. Moikka!